onpa ison näköiset palot tässä nyt tällä tien varrella, mitä ajetaan. Pitää vähän katsoa, ettei levi tälle tielle. Ei uskalla kyllä läpi ajaa. Vuorilla on tosi paljon paikkoja, missä on palanut. Niin maaperä palaa. Näkyy vieläkin niin liekkejä osittain, mutta ei se näytä leviävä kuitenkaan mihinkään, vaan lehdet pelkästään palaa. Tässä matkan varresta löytyy Kuvain luola, jossa asustelee 10 erilaista lepakkolajia. Muun muassa tämä suurin hedelmälepakko. Pitää käydä katsoa, mitä siellä tapahtuu. Täällä on vuolasulla on valojen antaja. Sinulle oma valo. Ja minä olen paljon valoja. 50 patilla sai 3 lamppua. Tänne saa nousta aika korkealle ennen kuin päästään luolalle. Siellä on sitten apinoita. Onkohan tuolla pampujen seassa? Tämmönen olisi kyllä hieno onkivapa. Yltäisi pitkälle. No niin, päästiin perille. Niin. Yeah, it's very beautiful. Haluatko edelleen mennä tuonne alas? No mennään heti. Täytyy sanoa, että tää luola on ihan uskomattoman suuri. Tää on niinku satoja metriä ja joka suuntaan korkeutta niinku 60 metriä. Vähän jännittäväkin paikka. Kyllähän minusta tuntuu, että täällä menee vähän pidempään kuin tunti. Tää on se jäätävän kokoinen laitos. No niin. Missä on käärme? Se on käärmeen luuranko. Joo, mutta se on käärme. Sitä pysyt siellä paljon. Se kuoli. Joo. Ois aika häijys. Tuommoinen käärme tulisi vastaan täällä kapeissa onkaloissa. Se on käärmeen nahka, se on pudottanut nahkansa. Mä en syö nahkojesi. Mitkä syö nahkoja? Pannat. Nyt me ollaan tässä pienessä käytävässä, niin täällä on näitä tolppia ihan järkyttävän korkeita. Jos mä jotain veikkaisin, niin noista löytyy sitten ne käärmeet. Mikä tuo? Sä koko ajattelet olla piilossa siinä. Vaan niin, että milloin tökkäät mun niskaan. Tuossa on käärme. Se ei tähän jää mitään. No just. Vitsikä. Ei uskalla mennä yhtään lähemmäs kyllä. Ei tiedä, onko myrkyllinen. Luultavasti on. Paljon matoja täällä. Ai miten ne nukkuu? Ilma tuolla luolassa on kyllä huonoa hengittää. No, mitä sinä näit luolassa?